Video 2 osa 1. Miten maalasin tämän rannalla Kuutamossa. Tervetuloa studio. Nimeni on Ben Sader. Haluan näyttää, miten maalasin tämän kauniilla rannalla Kuutamossa. Tänään maalaan liquitex-akryyliä, käytän näitä värejä. Akryyli musta maali. Titanium valkoista maalia. Phthalosyaniini sininen maali. Ultramariini sininen maali. Tumma magenta maali. Kirkas kadmium keltainen. Poltettu umbra maali. Tumma kadmium keltainen. Medium kadmium keltainen. Kadmium oranssi värisävy. Keskipitkällä kadmium punainen. Tumma lila maali. Magenta violetti maali. Aion käyttää synteettisiä nylon siveltimet. En huuhtele minun pensselillä vedellä. En sekoita akryylimaali vedellä, käytän paperia paletin. Tämä opetus jatkuu osa 2.